Tosiuutisten sähköuutisista hyvää päivää. Monet pariskunnat ovat kokeilleet uusia keinoja saadakseen parisuhteen toimimaan. Hokkasen perhe on pitänyt yhtä 4 vuotta. Vuosi sitten he olivat eron partaalla, kunnes he keksivät ratkaisun yritysmaailmasta ongelmiinsa. Niin me saatiin kaikki meidän parisuhdeongelmat käsiteltyä, kun otettiin käyttöön tämä P2P-toimintamalli. Mitä se tarkoittaa? Business to business. Tässä tapauksessa P2P, eli puoliso to puoliso. Ehdotan erikoisliikkeestä ostettujen vaatteiden ostokiintiön pienentämistä. Tämä ei valitettavasti käy, koska vaatekiintiö on sidoksissa poikien pelimatkoihin. Vähennetäänkö niitä? Ei. Vaatekiintiö pysyy. Voinko me mennä Ingasta helillua? Hallituksen kokoukseen ei ole suotavaa osallistua muiden kuin hallitusvastuussa olevien. Ehdotan illalla pikaista aktia. Ei löydy esityslistasta. Entäs kohdasta muut asiat? Kokous on päättynyt. Näin me käymme läpi kaikki perheemme asiat ja riitatilanteita ei pääse syntymään kuin ani harvoin.